Mene nyt faija pois siitä ovelta. Mikset sä jo mee siitä ovelta pois niinku sanotaan? Faija tuli kuule just äsken töistä ja mä oon iskä enkä faija. Niinhän me justiin puhuttiin. Mä en jaksa alkaa kiistämään tästä asiasta enempää. Nyt ne pelit kiinni. No aivan sama sitten. Viittikö sä nyt vaan mennä pois? Mä suljen tän koneen kyllä. Mä menen pois, mutta mä tuun katsomaan nyt niinku sitten ihan joku tunnin päästä katsomaan. Ootko sä sulkenut sitten sitä konetta? Sä oot ollut nyt 5 tuntia koneella. Kello on 3 yöllä. Eikö sä tajua, sun silmät menee tässä paskaks? Nyt sitten syömään ja vähän äkkiä. No joo, ei tarvi ragee heti. Joo, mä suljen tän koneen nytten. Ja mene siitä ovelta jo muualle. Mä tuun kyllä nytte. Mä suljen tän koneen. Nyt kato näet. Tässä. Noniin, nyt mä voin tulla.